Vihreät niityt on niinku uni mulle. Niin, tämä itse asiassa palasi mulle mieleen, David Lynchhän on tässä siis inspiraation lähteenä, yhtenä sellaisena, niin tuli mieleen, kun se puhuu unesta, että se kysyy, että kuka on uneksia. Että kuka on niin kuin uneksia on merkittävä kysymys, siis mulle ohjaajana, mutta esitin sen myös näyttelijöille ja esiintyjille ylipäänsä, että sitä kannattaa ajatella. Ja siihen Lynchin niin kuin ajatukseen sisältyy vielä se, että ketkä kaikki uneksivat jossain tietyssä kohtauksessa. Niin se niin kuin avaa sitä vielä niin kuin enemmän, että yhden tilanteen sisällä voi olla niin kuin monia uneksuntoja. Ja sitten toinen, mikä tästä ehkä jonkinlaisena johdannaisena tai aasinsiltana, on se, että tämä on vähän niin kuin, että Being John Malkovich. Tässä on niin kuin, kaksi, itse asiassa kolme päähenkilöä, mutta Adam on yksi päähenkilöistä ja jakautunut vielä kahdeksi. Niin tietyllä tavalla me ollaan niin kuin, hänen päänsä sisällä ja nähdään hänen untaan, mutta ei pelkästään hänen untaan. Me nähdään myös toisen päähenkilön Sonjan unta.